monesti reissussa, vaikka pyrkisikin syömään terveellisesti, niin ei silti tule syötyä niin paljon kasviksia kuin normiarjessa. Niin kun ei saa riittävästi kuitua, niin sitten ei välttämättä myöskään suoli toimi täysin ihanteellisesti. Niin tämmöisenä aamuna reissun jälkeen, niin mä laitan sitten vähän tuommoista suolistoa puhdistavaa aamuvettä, että saa sen sieltä vauhtiin. Eli mulla on tässä mun yön yli lämpimässä ollut aamuvesi. Tää on nyt se isompi tuoppi 6 desiä. Ja sit mulla on puhdistamatonta merisuolaa, mitä mä laitan tommoseen määrään nyt vaikka semmosen noin teelusikallisen. Ja sitten normaalisti mä käyttäisin ihan tommosia tuoreita luomusitruunoita, mutta nyt ei ollut, niin sitten vaan luomusitruunamehua. Ja kun mä en ole tätä nyt hetkeä juonut, kun mulla on ihan hyvin toiminut ruoansulatus, niin mä laitan sitä nyt vaan tämmöisen puolikkaan ruokalusikallisen, niin ei tule liioiteltua. Mutta tosiaan sitruunasuola, vesi, niin puhdistaa suolistoa. Ja totta kai myös auttaa nesteitä imeytymään.